Odotas vähän, mulla on sulle asiaa. Terve! Onks joku hätäinen? Mä oon vaan tämmönen tekopyhä paska. Ismo, annas kun minä autan. Ei kun hitto. Mulla on velkoja. 5 tonnia! No ei kai. No on. Minkä ihmeen takia? Eikö 30 euroa? Riittänyt. No ei todellakaan. Hyvä! No kiitos. Halvemmaksi tulisi heittää luumukiisseliä, perunamuusia, makkarasoppa, kaakeleita ja homoja. Sillalta alas. Isoäidin resepti mukaan. Vai niin? Ei, missään tapauksessa. Eihän sun tarvitse pelätä mua. Joo, ei sun tarvitsisi. Ja höpön. Miksi? Totta kai. No, anteeksi. Mutta musta tulee uusi mies. Mä en tahdo tehdä enää kenellekään mitään pahaa. Mutkun! Mä oon aloittanut sellaisen terapiankin. No niin, varmaan joo. Helveti, homo. Ai helveti! Anteeksi. Mä en oo pohjimmiltani paha ihminen. Mä en ole siitä yhtään niin varma. Mä menen. Lepässä rauhassa. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Kiitos.